jotain hyvää Herraa sinulle tehnyt, niin kerro sitten, pidä todistus täällä, se ihan oikeasti rohkaisee. Ja tätä laulua, kun laulettiin, niin muistin erittäin selkeästi. Muotin venäläisen nuorison vankilan ulkopuolella, niiden muurien ulkopuolella, ja meillä oltiin jo edellisenä jotain kerrottu, että sinne ei sitten enää oteta vastaan, että älkää tulko. Me saatiin Haapsalon kirkossa Jumalan sana, menkää. Ja vaikka kaikki paikalliset vankilatyöntekijät sanoivat, että ei kannata mennä, se on kieltä, kun johtaja vaihtuu. Me vaan lähdettiin, 2 tuntia ajettiin. Ja tätä muun muassa veisattiin siellä 3. kerta, kun 2 kertaa oltiin jo saatu, että ovi lähti kiinni. Mutta ylistettiin Jumalaa siellä, eikä annettu niinku sen tappiomielialan niinku vallata itseämme. Ja ne aukkoi ne ovet. Ja me saatiin ylistää siellä. Jumala on puhuva ja laulava Jumala, Daavid sitä teki. Ole hyvä. Kiitos. Rukoillaan. Jumala, rakas taivaallinen Isä, kiitos, että koonnut meidät sun sanan ääreen. Anna meidän sydämme aueta ja anna meidän kuulla sun sanaa ja anna meidän puhua sun sanaa sen mukaan, kun mitä sä haluat johdata meitä kaikkia. Johdata meitä täällä kirkkotuvassa ja johdata myös kaikkia vastaanottimien äärellä tänään ja myöhempinä päivinä. Jumala, pystyt vaikuttaa meidän sydämiin lähellä tai kaukana ja sä oot läsnä, kun me sua pyydetään. Anna meille tahtoa ja voimaa nähdä se tie, jonka sä oot antanut meille ja anna meille myöskin tahtoa ja voimaa seurata sitä sun tietä. Jeesuksen nimessä. Amen. Kiitos Helja kutsusta ja mukava olla tässä näin meidän kanssa, ettei tässä yhdessä. Tuossa äsken kun Helja jos alkuun puhuu tuosta Jesajan kirjan kohdasta, niin mä etin vähän samantapaisen kohdan tuossa itse toisesta korintolaiskirjeestä, sen 5. luvusta. Siinä sanotaan, että me tiedämme, että vaikka tämä meidän maallinen telttamajamme puretaankin, Jumala on taivaassa varten meitä ikuinen asunto, joka ei ole ihmiskätten töitä. Täällä ollessamme me huokailemme ja kaipaamme päästä pukeutumaan taivaalliseen asuumme, sillä sitten kun olemme pukeutuneet siihen, emme jää alastumiksi. Me, jotka vielä asumme tässä majassamme, huokailemme ahdistuneina. Emme haluaisi riisuutua, vaan pukeutua uuteen asuun, niin että elämä kätkisi sisänsä sen, mikä on kuolevaista. Juuri tähän Jumala on valmistanut meidät, ja vakuudeksi hän on antanut meille hengen. No sekä niin kuin tuo liittyy mun mielestä tuohon Jesajan kirjaan sekä siitä, että me puhuttiin tavallaan niistä maallisista huokailuista ja ahdistuksista, mutta myöskin sitä hengestä. Se, että Jeesus itse ties, mitä niin kuin maanpäällinen ahdistus on, mitä maanpäälliset kiusaukset ja maanpäällinen ikävät tunteet on. Jeesus ja Jumala tuli ihmiseksi. Oli myös ihminen ja hän niin kuin ties mitä se on. Jumala tietää myöskin ne ahdistukset ja muut, mitkä meillä on, mutta se, että tuossa toisessa korintolaiskirjassakin sanottiin aivan niin kuin sille Jesajan kirjassa nostettiin esiin se, että henki on meidän kanssa täällä. Toi on semmoinen kohta, joka monessa saattaa lukea hautajaisissa ja tavallaan, mitä äsken kuultiin tuossa noin se, että se niin kuin miettii tavallaan toisten näkökulmasta, mutta kyllä minäkin niin kuin haluan niin kuin katsoa sitä siitä näkökulmasta, että mitä meillä täällä maan päällä on, mitä me koetaan täällä, iloja ja suruja, huolia, toiveita, toivoa, niin se henki, Jumalan henki on meidän kanssa täällä joka päivä. Mä tässä kun mietin tätä päivää, niin mä vähän tähän, tämä tuli ehkä sillain lahjana toi kohta, koska niin kuin mä jäin miettimään ennen kaikkea vuorisaarnaa ja tavallaan sitä Jeesuksen ajatuksia siitä, että mitä se tarkoittaa meille olla täällä maan päällä. Ja noi meidän niin kuin
ihmisinä me niin kuin ollaan hyvin vahvasti jotenkin kiinni niissä siinä omassa maailmassa ja siinä, että mitä me tehdään ja miten meillä menee, onko meillä jossain tilanteessa voi olla huolta itsestä, huolta sukulaisista, huolta työtilanteesta, huolta rahasta, huolta siitä, miten lapsilla tai vanhemmilla menee, huoli naapurista. Ja nämä on niin kuin kaikki tosi tärkeitä. Se osoittaa sitä, että me välitetään. Ja samalla Jeesus kuitenkin sanoo Matteuksen evankeliumin 6. luvussa pitkän pätkän, puhuu siitä, mitä tarkoittaa Jumalan lapsena eläminen. Hän sanoo, että älkää huolehtiko hengestänne siitä, mitä söisitte ja joisitte. Älkää ruumiistanne sillä, mitä ja millä sen vaatettaisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka, ruumis enemmän kuin vaatteet? Katsokaa taivaan lintuja, ne eivät kylvä, ne eivät leikkaa, eivätkä ne kokoa varastoon. Ja silti taivaallinen isänne ruokkii ne. Ja olettehan te paljon enemmän kuin linnut. Kuka teistä voi murehtimalla lisätä elämänsä pituutta kyynäränkään vertaa? Ja jos jatkaa niin kuin aika pitkään siitä, ja tämä niin kuin laittaa mut miettimään sitä, että mitä se meidän niin kuin eläminen täällä maan päällä on, mitä meitä tavallaan on niin kuin pyydetty tekemään, ja mihin meidän pitää vaan keskittää se meidän oma olemuksemme ja oma olemisemme täällä maan pinnalla. Jeesus antoi aika monta esimerkkiä. Jeesus nosti esiin meille vertauksin aika paljonkin asioita. Ja sitten niin kuin se, että miten niistä voisi niin kuin poimia monta. Mulle tavallaan tosta niin kuin se tuli mieleen sen jälkeen uskollisen taloudenhoitajan vertaus. Se Jeesus sanoi, että kuka on uskollinen viisas taloudenhoitaja, sellainen, jonka isäntä asettaa huolehtimaan palvelusväestään ja jakamaan vilja-annokset ajallaan. Autua se palvelija, jonka hän isäntänsä palatessaan tapaa näin tekemästä. Totisesti hänen hoitoonsa isäntä uskoo koko omaisuutensa. Palvelija saattaa kuitenkin ajatella, isäntä ei tule vielä pitkään aikaan. Niin hän alkaa piestä palvelijoita ja palvelustyttöjä syödä ja juoda ja juopotella. Mutta päivänä, jota tuo palvelija ei arvaa, hetkenä, jota hän ei tiedä, hänen isäntänsä tulee, hakkaa hänet kuoliaksi, niin palvelija saa saman kohtelun kuin epäuskoiset. Ja et tavallaan välillä tuntuu, että Jeesuksen viestit on niin kuin vähän ristiriitaisiakin. Toisaalta hän niin kuin sanoo, että olkaa niin kuin, älkää huolehtiko huomisesta. Toisaalta hän niin kuin laittaa meidät aika paljon niin kuin vartijaksi, ainakin se kuulostaa niin kuin sillä hetkellä. Ja tuosta niin kuin uskollisen palvelijan vertauksesta, niin mä itse kuitenkin ajattelen sen jotenkin sellainen myötätuntoisemmin ja ehkä niin kuin armollisemmin kuin mitä tämä niin kuin monesti luetaan. Mä ajattelen, että Jeesus on tavallaan asettaa sen on kaksi ääripäätä. Se kyllä kertoo sen, mitä meidän niin kuin ei pidä tehdä. Meidän ei pidä käyttää hyväksi sitä asemaa, mihin meidät on laitettu. Meidät on laitettu tässä maailmassa aika niin kuin isoonkin rooliin, ihmisinä, kristittyinä. Meillä on annettu valta tehdä tällä aika paljon. Jeesus kertoo tuossa vertauksessa sen, että mitä meidän ei ainakaan pidä tehdä. Meidän ei pidä käyttää sitä meidän roolia, mikä meillä on annettu väärin. Mutta sitten jos miettii sitä uskollista palvelijaa, niin mä ajattelen sen aika sellainen niin kuin myötätuntoisesti. Jos niin kuin miettii sitä, että mitä se niin kuin oikeasti Jeesus pyytää, että miten meidän täällä uskollisena taloudenhoitajana huolehtimassa kanssaihmisistä, huolehtimassa itsestämme, huolehtimassa meidän ympäristöstä, niin mitä Jeesus oikeastaan pyytää tekemään siinä on pitämään heistä huolta ja antamaan heille heidän ruoka-annoksensa ajallaan. Ja mietit niin kuin se taloudenhoitajaa silloin siinä tilanteessa, niin ei se mun mielestä niin kuin liikaa vaadi
Siinä ei vaadita hirvittävän niin kuin korkeita ja isoja ja suuria asioita. Jeesus ei pyydä siinä sitä palvelijaa pelastamaan maailmaa tai niin kuin tekemään jotain sellaisia urotekoja, jotka olisi täysin niin kuin mahdottomia toteuttaa. Jeesus pyytää siinä, että tekee ne asiat, mitä hänelle kuuluu. Ihan normaalia asioita. Ne ei ole sellaisia asioita edes, mistä niin kuin tarvitsee niin kuin suurta kiitosta. No ihan niin kuin peruspäivittäisiä asioita. Ja se on tavallaan se, mihin meidät on niin kuin kutsuttu tässä niin kuin elämässä, mitä me täällä eletään. Meille on annettu aika paljon, mutta että se, mitä Jeesus pyytää meitä tekemään, on niin kuin suoriutumaan sitä meidän omasta elämästämme ja niistä meidän läheistemme kanssa olevasta kanssakäymisestä, niin tekemään se, mikä on ihan niin kuin perusasioita ja se, että me huolehditaan itsestämme ja lähimmäistämme. Tuossa nimittäin, jos miettii tuossa vertauksessa sitä tavallaan toista äärilaitaa, sitä mitä Jeesus sanoi, että älkää tehkö näin, koska te ette tiedä, milloin se päivä tulee, jolloin se isäntä palaa takaisin. Niin siinähän se palvelija ei pelkästään alkanut kohtelemaan niitä kanssaihmisiään kaltoin. Hän alkoi kohtelemaan myöskin itseään kaltoin. Hän alkoi syöpöttelemään, juopottelemaan. Hän ei enää huolehtinut siitä omastakaan myöskään niin kuin ruumiistaan. Hän ei huolehtinut siitä Jumalan kuvasta, joka Jumala oli hänet luonut. Se, että tavallaan se Jeesuksen esimerkki siitä, miten meidän ei pidä toimia, niin se ei koske pelkästään sitä, miten me kohdellaan meidän lähimmäisiä. Se koskee myöskin sitä, miten me kohdellaan itseämme. Ja mä jotenkin ajattelen, että siinä tavallaan sitä vasten, se, varsinkin se, miten Jeesus niin kuin näkee sen, että miten meidän tulisi toimia täällä maan päällä tuossa uskollinen palvelija vertauksessa, niin mun mielestä se on aika sellainen niin kuin levollinen, tyyni, se lähestymistapa. Et toisaalta niin kuin, mitä meidän pitää tehdä lähimmäisiämme kohtaan, on niin kuin hyvin yksinkertaista, voisi sanoa, maalaisjärjellä, omalla tunnolla ajateltavissa olevia asioita. Mutta myöskin se ihan sama pätee siihen, että miten me kohdellaan itseämme, miten me nähdään itsemme osana luomakuntaa, miten me nähdään itsemme myöskin Jumalan kuvana. Itse asiassa Raamatussa puhutaan aika paljon siitä, että miten me tavallaan voidaan kohdella ja miten meidän tulisi kohdella, ei pelkästään lähimmäistä, vaan myöskin itseämme. Aika paljon Paavali kirjoittaa varsinkin paljonkin siitä. Paavali sanoo toisessa Timoteus-kirjassa, että siksi muistutan sinua, että puhaltaisit täyteen liekkiin Jumalan armolahjan, jonka sait silloin, kun minä panin käteni sinun päällesi. Eihän Jumala antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja terveen harkinnan hengen. Ja se, että me siinäkin Jumala pyytää meitä, ja Paavalin sanoin pyytää meitä kääntymään kohti itseämme, näkemään se, että me ollaan saatu voiman, rakkauden ja terveen harkinnan henki. Jälleen tässä nousee se henki, me ollaan, Pyhä Henki puhuttelee meitä, Pyhä Henki on meissä, Pyhä Henki auttaa meitä. Ja me nähdään se, että se rakkauden, terveen harkinnan henki on meissä. Ja se on meissä sen takia, että Jumala on sen meille antanut. Sitten jos jatkaa siitä tavallaan niin kuin samasta teemasta siitä, miten tämä henki elää meissä ja mitä me sisäisesti, jos me katsotaan niin kuin jälleen tällä kertaa niin kuin itseemme, niin Galatalaiskirjeessä 5. luvussa Paavali sanoo, että hengen hedelmiä on rakkaus, ilo, rauha, kärsivällisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, lempeys ja itsehillintä. Ja no jälleen niitä hengen hedelmiä.
Ne on kaikki niitä, mistä me voidaan iloita, mitä me ollaan saatu siinä, kun Jumala on luonut meidät omaksi kuvakseen ja se, että me ollaan täällä maan päällä. Tämä on jotenkin se, mä mietin tässä kohti varsinkin sitä, että tässä on taas sitten hengen hedelmiä, rakkaus, ilo, rauha, kärsivällisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, lempeys ja itsehillintä. Mä itse asuin tuossa 5 vuotta sitten, 3-4 vuotta tuolla Lähi-idässä ja omanin sulttaanikunnassa, joka on siis muslimimaa. Ja tässä äskenkin rukoiltiin sellaisen kristittyjen puolesta, jotka on vainottuja. Mun kokemus elämisestä muslimimaassa on se, että kristittyjä kohdeltiin tosi hyvin. Ja siitä Jumalalle kiitos, että on olemassa myöskin sellaisia maita. Meillä oli siellä, se on oman maa, jossa on 4,5 miljoonaa ihmistä. Heistä noin 2 miljoonaa on työperäistä maahanmuuttoa. Noin 2,5 miljoonaa on paikallisia. Paikalliset on lähes kaikki käytännössä muslimeita, mutta siitä 2 miljoonan joukossa, jotka on maahanmuuttajia, niin meitä silloin, kun mä siellä asuin, niin kristittyjä oli siellä satoja tuhansia. Maahan kun tullaan, niin sitä ei kysytä mitään sitä, että kuka on ei kysytä niin kuin ihmisen uskontoa. Se ei tavallaan ole osa sitä maahantuloprosessia, mutta että kun katsoi kirkkoja, teki yhteistyötä kirkkojen kanssa siellä, niin kirkot oli täynnä. Pyhäpäivä siellä oli perjantai, joten ne oli yleensä perjantaisin täynnä, mutta toki sunnuntaisin kirkossa oli paljon ihmisiä, mutta kun se oli työpäivä, niin se oli ehkä vähän vaikeampaa. Mutta siellä tavallaan se, että niin kun maan johto antoi kirkolle maata, kirkot sai rakentaa sinne omat kirkkonsa. Mä olin siellä järjestössä töissä, mutta meilläkin oli omalla maa-alueella, meillä oli pieni kappeli, jota myöskin niin kuin useat seurakunnat vuokras. Katolinen kirkko oli kaikkein isoin, ortodoksikirkkoja oli, meillä oli protestanttisia kirkkoja, seurakuntia, 90 siinä niin kuin yhden kaupungin alueella. Ja niistä, koska ne kaikki ei mahtunut sinne niin kuin varsinaiseen protestanttiseen kirkkoon, ne tuli meidän kappeliin sit pitämään Jumalan palveluksia. Kaikki tämä täysin avoimesti, kaikki tämä niin kuin siten, että kristityt saa palvella Jumalaa, ylistää Jumalaa siellä täysin avoimesti. Mutta se, minkä takia mä tämän niin kuin sanon, on siis se, että tässä galatalaiskirjeessä, kun puhutaan näistä hengen hedelmistä, niin mä niin kuin itse koin sen niin, että kun meni Lähi-idässä olevaan maahan, tämän näköisenä, no toki joku on sanonut, että mä näytän vain lähi-idänläiseltä, mutta eurooppalaiselta, valkoihoiselta eurooppalaiselta. Ja mun ei tarttunut, niin kuin, mä en tehnyt sillä papin hommia, mä en kulkenut papinpaita päällä sen takia. Olisin toki voinut, mun pappikollegat kulki pappipaita päällä. Mutta vaikka mä kulkenut, vaikka mulla ollut ristiä kaulassa, niin kaikki oletti, että mä oon kristitty. Se, että mä tavallaan niin kuin todistin siellä niin kuin sitä kristittynä olemista ihan vaan sillä, että mä olin. Ja niin kuin nämä hengen hedelmät, mitä tässä on, rakkaus, ilo, rauha, kärsivällisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, lempeys ja itsehillintä. Ne oli kaikki tavallaan sellaisia, niin kuin rukoilin sitä, että pystyn niin kuin näitä hengen hedelmiä näyttämään, osoittamaan todeksi sen jokapäiväisessä elämässä, mitä siellä elää. Se oli se kristillinen todistus, mikä oli kaikkein niin kuin suurin siellä. Ja jotenkin niin kuin se, että saa niin kuin kristittynä näyttää, se ei tarvitse olla, meidän ei tarvitse olla sellaisessa ympäristössä, jossa meidät jo ulkonäön perusteella joko tunnistetaan tai oletetaan, että me ollaan kristitty. Kyllähän siellä saattoi olla niin kuin länsimaalaisia ihmisiä, jotka ei välttämättä olleet kristittyjä, mutta lähtökohta oli se, että heidän oletettiin olevan kristittyjä. Se on vähän sama kuin täällä jos niin kuin näkee kadulla somalin, niin olettaa heti, että hän on muslimi. Luultavasti hän onkin, mutta eihän me sitä tiedetä. Ja sama se oli siellä, että jos mä oon niin länsimaalainen ihminen ja valkoihoinen ihminen siellä, niin se heidän oletus on se, että mä oon kristitty.
Ja silloin niin kuin nämä hengen hedelmät, mitä tässä, mistä tässä puhutaan, niin on niin kuin se olennainen osa, mitä mä niin kuin rukoilin myöskin, että pystyy niiden avulla osoittamaan sen Jumalan rakkauden. Siinä oli itse asiassa se olisi ollut erikoisempaa heille, jos niin kuin olisi kohdanneet valkoihoisen ihmisen, joka sanoi, että hän ei usko mihinkään. Se usko niin kuin, ja uskosta puhuminen oli itse asiassa tosi niin kuin, paljon siinä jokapäiväisessä elämässä mukaan. Mun oma usko niin kuin, selkiytyi ja vahvistui siellä ollessaan sen takia, että mä sain niin kuin, kertoa ihmisille sen, että miten mä uskoin, mitä mä ajattelen. Ja se ei ollut missään nimessä niin kuin, jotenkin epäkohteellista, jos ollut epäkohteellista, jos siitä ei olisi puhunut. Ja niin kuin, todella paljon niitä kohtaamisia. Ja silloin mä niin kuin, ajattelen, että nämä hengenhedelmät, jotka tässä mainitaan, niin on just niitä, johon meidät on kutsuttu sellaisessa ympäristössä, mutta myöskin täällä. Ja silloin tavallaan jälleen niin kuin tämä kääntyy niin kuin meihin itseemme päin, kääntyy myöskin niin kuin siihen, että tavallaan siihen Pyhän Birgitan rukoukseen, jossa sanotaan, että Herra, näytä minulle sinun tiesi ja anna minulle voimaa kulkea sitä. Että kun me kuljetaan täällä näiden hengenhedelmien avulla, niin miten me kohdataan toinen toisemme, miten me kohdataan myöskin itsemme. Koska niin kuin se, että me ollaan monesti hyvin ankaria itsellemme, mä toivon, että me pystytään kohtaamaan itsemme ihan samalla tavalla, kun me kohdataan lähimmäinen. Koska niin kuin tuossa alussa, kun puhuin niistä tavallaan vaikeista hetkistä, joita meillä saattaa olla, ongelmista, haasteista, vaikeuksista, joita meillä saattaa olla, niin silloin se on meidän sydän, joka on levoton. Meillä saattaa mennä tunteet laidasta laitaan. Niin silloin tavallaan palataan Johanneksen evankeliumiin. 14. luvussa Johanneksen evankeliumissa Jeesus sanoo, että älköön sydämenne olko levoton, uskokaa Jumalaa ja uskokaa minuun. Jälleen niin kuin se levollisuus, joka niin kuin mun mielestä nousee aivan samalla tavalla kuin tuossa Galatalaiskirjeessä hengenhedelmissä, niin myöskin se Jeesuksen viesti meille, että älköön sydämenne olko levoton, uskokaa Jumalaan, uskokaa minuun. Kaiken niin kuin myllerryksen keskellä, jota meillä saattaa olla, niin se, että me päästään takaisin jotenkin siihen rauhaan, itsemme kanssa. Jumala kyllä näkee meidät. Jumala kuulee meidät. Jumala on meidän kanssa. Meidän pitää, Jumala hyväksyy meidät. Se, että me hyväksytään itsemme, että meidän sydän ei ole levoton, uskotaan Jumalaan ja Jeesukseen, niin kuin hän itse puhuu. Paavali sanoo Filippiläiskirjeessä, että minä luotan siihen, että Jumala, joka teissä on aloittanut hyvän työnsä, myös saattaa sen päätökseen Kristuksen Jeesuksen päivään mennessä. On tässä tärkeää niin kuin se, että Jumala, joka on aloittanut työnsä teissä. Se Jumalan työ on niin kuin meissä koko ajan käynnissä. Me saadaan luottaa siihen. Me saadaan luottaa siihen, että me ollaan pelastettu. Meidät on otettu vastaan, Jeesus on ottanut meidät vastaan kasteessa, meidät on otettu vastaan osaksi Kristuksen ruumista. Ja Jeesuksen työ, Kristuksen, Jumalan työ on alkanut meissä. Mielestäni on hauskasti Paavali sanoo tässä, että aloittanut hyvän työnsä. Se on mielestäni itsestään selvää, että jos Jumala on aloittanut meissä työnsä, niin se on hyvä, mutta se on jotenkin niin kuin vielä korostettu tässä näin, että Jumala on aloittanut hyvän työnsä meissä. Ja se jotenkin antaa sellaista toivoa ja luottamusta siihen, että se, että mitä meissä tapahtuu, miten me niin kuin, meidän ajatukset, tunteet menee, niin kaiken sen keskellä se on tavallaan sellaista pinta-aallokkoa, joka on niin kuin tärkeää ja joka on niin kuin todellista itse kussakin meissä. Mutta se, että Jumala on aloittanut meissä työnsä ja se on hyvä työ, mitä hän tekee. Ehkä niin kuin sen ehkä siihen lopetan, että sanon
palaan niin kuin tuohon Johanneksen evankeliumiin 14. luvussa. Jeesus sanoi, että minä jätän teille rauhan. Oman rauhani minä annan teille, ei sellaista, jonka maailma antaa. Olkaa rohkeat, älkää vaipuko epätoivoon. Ja tässä on jotenkin niin kuin sellainen, se mitä mä niin kuin tänä iltana niin kuin haluan niin kuin sanoa, on se, että niin kuin meillä on itse kullakin niin kuin Jumala tietää ja itse kukin tietää, että mitä kaikkea niin kuin kulkee elämässä just tällä hetkellä. Mutta se, että Jeesuksen sanat on rohkaisun sanat. Jeesuksen sanat on lohdutuksen sanat. Jeesuksen sanat on toivon sanat. Ja Jeesuksen sanat on rauhan sanat. Minä jätän teille rauhan. Oman rauhani minä annan teille. Ja olkaa rohkeat, älkää vaipuko epätoivoon. Tämä on mun mielestä jotenkin sellainen, tietää itsekin, että niin kuin asiat joskus menee niin kuin niiden pitää mennä, joskus ne menee niin kuin niiden ei pidä mennä, mutta niin kuin se, että me hyväksytään itsemme Jumalan kuvana, me kuullaan Jeesuksen sanat siitä rauhasta, rakkaudesta ja toivosta. Ja ne sanat mielessä ollaan rohkeita ja ei vaivuta epätoivoon. Aamen.
mielensä noussut mitään vähäisiä asioita tehdä. Jos on, niin se on yhdessä tehty. Se on vähän haasteellista tulla tänne. Se on ihan ymmärrettävää, mutta itse asiassa meillä on annettu rohkeuden. Jäädäänpä rukoilemaan tällä rohkeuden, raittiuden. Ja siellä on myöskin yhdessä käännettässä, että terveen mielen henkiä. Se oli erityisen hieno käännös, koska se tarkoittaa, kun mielenterveyden ongelmat on kaikista suurimmat, tai erittäin suuret tällä hetkellä, niin hän on antanut, totta kai se on meissä, koska Kristuksen mieli on täysin terveet ja se on meissä. Eli ihanat sanat. Mutta sillä aikaa vielä, kun mietit sitä, että mitä tulet kertomaan, mä rohkaisen, niin mä muistin tässä yhden asian. Se Jumalan työt on aina suuria, vaikka ne olisi pieniäkin, näin ihan, vaikka ne olisi ihan materiaa, niin kuin tämäkin esimerkiksi. Mulla oli auto oli hajonnut. Ja ystävän perhe sanoi, että he lähtevät kahdeksi viikon lomalle, että ota toi meidän auto. Ja sitten minä ajoin siellä kaksi viikkoa, että tämä on ihan mahtava, tällaisen isä, tällaisen minä just haluan, tuli monta kertaa ajatus. Ja sitten kävi niin, että kun sen tarvitsee sitä autoa, Jeren ystäväni sanoi, että, ja kysyin häntä, että tiedätkö sä, että joku voisi myydä autoa käytettyä. On ihan yksi ystävä, joka myy opiskelijapoikansa autoa justiin, että soitapa hänelle. No minäpä soitin hänelle ja se on aika hauska juttu, kun minä kun kuuntelin, mitä hän sanoi, minä sanoin, että kiitos, minä otan sen, mikä on pankkitili. Ja hän on sanonut myöhemmin, että hän minä tipahtaa tuolle, että hän ikinä kuule, että joku ostaa auton puhelimessa tuolla lailla. Mutta se oli juuri se Renault Clio, millä olin ajanut sen kanssa viikkoa. Eli Jumala kuulee meidän rukouksemme. Se on aivan ihmeellinen asia. Eli Liisa, siis ihana. Siis mä haluan sen takia olla tässä, koska mä oon koko kesän melkein ollut mökillä ja näin, ja mä en ole tavannut kristittyjä ihmisiä ilmeisesti, niin sitten tuli tuolla, että ihana, tänään mä pääsen tänne, ja ihan lyhyen todistuksen kerron. Ja se ajatus tuli siitä, kun Aaro kertoi, että hän oli rippikoululeirillä, ja minun rippikoululeirissä mulla on vaan sellainen muisto, että siellä oli ihania poikia, ja ne soitti kitaraa, ja sitten siellä oli semmoinen laulu kuin Tielläkin vaeltaa. Ja sitä soitettiin aina joka ilta ja siellä leirin nuotiolla. Ja sitten aikanaan, kun meni naimisiin ja meille syntyi lapsia, niin mä en todella osannut hengellisiä lauluja. Mutta mä muistin tämän Tielläkin vaeltaa. Ja meidän poika oli sanonut aika pieni vielä. Hän sanoi aina, että laula äiti sen muuralilaulu. Ja no sitten, nyt olen iso äiti ja on lastenlapsia. Ja sitten mä tytär asuu Vesilahdella ja hänellä on kaksi lasta. Ja mun tyttö kysyi yhtenä päivänä sitten, että äiti, mikä se oli se laulu, mitä sä lauloit aina meille pienenä? No mä kerroin, että se on Tielläkin vaeltaa. Ja nyt mä olin tässä viikko sitten hoitamassa, siellä vanhemmat oli jossain häissä. Ja olin siellä kahden lapsen kanssa, 4- ja 2-vuotiaan kanssa. Niin sitten me käytiin nukkumaan ja sitten laulettiin. Niin sitten oli aivan ihana, kun molemmat lapset sanoivat, että mummi, laula se Tielläkin vaeltaa. Ja sitä piti toistaa sitä Tielläkin. Minä yritin välillä kaikkea muuta, niin ei kun uudestaan Tielläkin vaeltaa. Niin semmoinen muisto tuli nyt tästä, kun hän kertoi, että hän oli rippikoululeirillä. Niin näin kauas kantaa rippikoulunkin ajat. Tarvitaan 174. Kristus Isä nimellesi. En
Vallitsee tällainen vapaa, hengen vapaus, se on niin kuin suuri ihme, koska se on ihan oikeus vahvistaa, niin kuin voi sanoa. Mutta nyt me muistamme näitä San Maloney, on pastori Intiassa, ja tuolla on keltainen lappu, jos haluat tietää hänen työnsä hedelmästä, niin ota sieltä ihan mukaasi. Hänellä on se, meillä on lapset ja nuoret siellä ja ihana asia voida olla heitä Jeesusta sinne, sanotaan näin. Nimittäin oikeastaan jos me ei lähetetä sitä leipää, niin sitten menee aika lailla uskottavuus koko meidän yhteisistä jutuistamme. Saa ajatella erilaisesti lailla, mutta näin itse koin, jos kristityö, se hedelmä ei tule lähe niitä varten, joilla ei ole mitään. Se oli ihana aamu, kun sinä puhuit siitä, että
että aina katseesi myös itseäsi, se itsensä kunnioittaminen, koska jos me emme kunnioita itseämme, niin me sanomme niin kuin Jumalalle, että et ole kovin kummasta saanut aikaiseksi. Että, ja se, mikä se rakastaa Herraa, se on Jumalasi kaikista sydämessäsi, sielussasi, voimassasi. Ja lähimmäistä niin kuin itseäsi. No kuka on sinun lähin? No se on ihan tapu varmasti sinä itse. Ja jos ei sitä osaa, niin ei osaa kyllä rakastaa ketään muutakaan. Se kyllä on melkein tarina henkilökin. Kyllä. Nyt otetaan joku kappale ja annetaan tämä rakkauden lahja. Mikäs olisi tietysti kaava? Sieltä. 134. Hyvä. Tätä 34. Pastori Paul Raja-Aho, eli aivan mahtava Jumalan palvelija sieltä Vapaa-seurakunnasta tuolta. Hän ei nyt ole enää siinä toimi, mutta olet vuosikaudet siinä. Ja sitten tämän jälkeen on varmaan henkilökohtaista rukousta voi saada täällä. Ja sitten meillä on tuolla laitettuna iltapalaa ja juomista ja sellaista, että siihen ei tarvitse lähteä suinkaan kotiin, ellei täydellä.
Täällä on hyvää seuraa. Todellakin. Käydään rukoilla, me siunataan tämä. Aaro Tutko, tekee mieli pyytää tuota Liisaa koko ajan. Tuu meidän kanssa rukoon, koska minä niin tiedän, että sinulla on sellaisia isoja asioita annettu sydämelle. Niin, Rukoillaan. Jumala rakas taivaallinen Isä, me kiitetään siitä, että me ollaan saatu työstää sinun kättesi töitä. Pyydän, että siunaa tämän lahjan, siunaa kädet, jotka on sen kerännyt, siunaa ne ihmiset, kenen hyväksi menee. Sinun omastasi me annamme ja sinun antamaa hyvää me jaamme. Siunaa Malon perhe Intiassa ja työ, mitä he tekee. Siunaa ihmisiä, jotka siellä tekee sinun työtä ja kuulee sinun sanaa. Pyydän varjelusta ja siunausta ja toivoa kaikille vähemmistöille Intiassa ja se, että he saivat oikeudet ja heidän mahdollisuuden ylistää Jumalaa ja kiittää vapaasti siten, kun tapahtukoon sinun tahtosi. Amen. Jumala rakas taivaallinen Isä, me kiitetään siitä, että olet koonnut meidät yhteen. Sun sana koskettaa eri tavoin ja sillä tavoin, kun sä näet sen parhaaksi. Kiitän kaikista meistä, jotka on kokoontunut yhteen. Sä oot itse sanonut, että missä 2 tai 3 on läsnä, niin sä oot siellä ja me on saatu kokea sinun läsnäolosi tänään täällä. Kiitän myöskin kaikista vastaanottimia ääressä ja tänään ja nauhoituksia katsellessa, että sinun sanan koskettaa myöskin siellä. Tapahtukoon sinun tahtosi myös se lähellä ja kaukana. Jumala, sä tiedät meidän ajatukset, sä tiedät meidän huolet ja murheet, meidän iloaiheet ja sä tiedät meidän omat rukousaiheet. Pyydän, että sä kuulet kaikki ja tiedä, että sä kuulet kaikki. Tiedä, että otat ne vastaan ja otat meidät kaikki suojelukseen. Otat kaikki meidän lämpimään syliin ja siihen turvaan, jonka sä voit antaa. Kiitetään kaikista meidän lähimmäisistä meidän ympärillä, kanssa kristityistä ja muista, joiden kanssa me saadaan täällä taivaltaan. Ja me ollaan Jumalan kuvia ja me ollaan sinun kuvia, mutta me ei oltaisi sitä, jos meidän ympärillä ei olisi toisia Jumalan kuvia. Anna meidän olla apuna toinen toisillemme ja sitä kautta myöskin saada itse apua silloin, kun me tarvitaan. Se on sinun työtä, Herra, ja kiitetään sinua siitä. Amen. Israel on nyt rukoillut. Joo, me jatketaan vielä täällä. Joo, Herra, kiitos siitä, että saamme tässä olla, ja kiitos siitä, että sinä todella olet meidän isämme. Ja Herra, kiitos siitä, että olemme saaneet syntimme anteeksi sinun ristintyösi kautta. Ja Herra, että me saamme elää nyt sitä sun ylösnousemuselämää, Herra. Anna meidän oikein niin kuin nousta siihen tilaan, että Herra, me emme aina jää sinne ruikuttamaan sinne ristin juurelle, vaan Herra, saamme uskoa sen, että sinä olet puolestamme kuollut ja Herra, että sinä elät tänä päivänä. Sinä vaikutat täällä, sinä vaikutat kodeissamme, Herra. Sinä vaikutat siellä, missä me liikumme, Pyhän Henkesi kautta. Ja Herra, erityisesti tänä päivänä nyt tuomme eteesi huomisen päivän, jolloin monet koululaiset aloittavat, Herra, koulun, Herra. Sinä näet jokaisen pienen koululaisen, joka ehkä valvoo ensi yönä, Herra, ja on kipeä vatsa ja jännittää ja pelottaa ja saako ystäviä. Ja oi Isä, kiitos siitä, että varjele heitä liikenteessä ja anna heille sitä sinun rauhaasi, Herra. Anna heille, niin kuin ympäröi heidät sinun rakkaudellasi ja että myös, ja Herra, että liikenteessä ihmiset olisivat varovaisia, Herra.
totisesti sinä näet jokaisen lapsen ja Herra, sinä näet jokaisen nuorenkin, joka niin kuin ahdistuksen keskellä ja ei oikein tiedä sitä elämänsä suuntaa. Herra, me pyydämme jokaisen lapsen, jokaisen nuoren lähelle niitä vanhempia, niitä ihmisiä, jotka tuntevat sinut ja osoittavat sun rakkautta ja sinun mahdollisuuksia jokaiselle lapselle, jokaiselle nuorelle. Ja Herra, anna opettajille niin kuin se sellainen tehtävä, minkä sinä olet alun perin suunnitellut, että he saavat opettaa, Herra, ja että kaikki häiriötekijät saavat poistua luokista kaikilta tunneilta, Herra. Sä näet, että on levoton aika, Herra. Ja sä näet kaikki nuoret perheet, jotka kamppailevat niin kuin omissa liitoissaan, Herra. Tällainen levoton aika, Herra. Tule sinä sinne koteihin, tule rauhan tuojaksi. Anna vanhemmille sellaista niin kuin tahtoa, Herra. Tahtoa löytää ratkaisuja asioihin. Isä, kiitos siitä, että saamme todella kantaa näitä nuoria perheitä, jotka kamppailevat monien niin kuin asioiden kanssa, Herra. On niin paljon houkutuksia moneen suuntaan. Ja Herra, sitten sinä näet meidän veljemme ja sisaremme, joita vainotaan sun nimesi tähden, Herra. Oi Herra, me muistamme heitä rukouksin ja he muistavat myös meitä. Oi Isä, ole lähellä heitä ja anna heidän niin kuin pysyä vahvoina sinun sanassasi, Herra. Että he eivät kieltäisi sinun nimeäsi, Herra, että me kieltäisi sinun nimeäsi, missä tilanteessa milloinkin olemme. Ja todellakin muistamme näitä sotaa käyviä kansoja, Herra. Muistamme Ukrainaa, muistamme Venäjää, muistamme Israelia, Herra. Herra, sä näet, kaikki kärsivät, Herra. Kaikki kärsivät, sinä näet, Herra. Ja sinä tunnet sen tuskan. Herra, me pyydämme, että tulisi rauha, Herra. Mutta tulisi myös rauha ihmisten sydämiin, joka on paljon suurempi kuin se, mitä maailmassa nyt on, Herra. Sinun rauhaasi me pyydämme sinne ihmisten sydämiin, sinne sotatantereille ja koteihin ja vallanpitäjille, Herra. Vallanpitäjille pyydämme sinun rauhaasi ja sinun ilmestymistä, Herra, heidän sydämiinsä. Kiitos ja ylistys, että sinä meitä kuulet, niin kuin sana sanoo. Ja Herra, muistamme myös tulevaa kirkkoherran vaalia Tuusulassa. Oi Isä, me rukoilemme, että annat sinun mielesi mukaisen ihmisen, Herra. Olkoon se mies tai nainen, mutta Herra, että hän olisi sinun mielesi mukainen ja tuntisi sinun sanasi ja tahtoisi elää sinun sanasi mukaan. Herra, näet jokaisen, joka on hakenut, Herra. Kiitos siitä, että sinä valitset, Herra. Anna viisaus ja ymmärrys tähän kaikkeen. Ja siunataan kaikkia tätä yhteistyötä, mitä tehdään Keski-Uudellamaalla, Herra. Kaikkia, jotka tuntevat sinun nimesi, Herra. Ja jotka niin kuin sinua huutavat avukseen, Herra. Anna meidän katsoa sitä, mikä on meidän yhteistä, eikä sitä, mikä meidät erottaa. Oi Herra. Rukoillaan tätä kristittyjen yhteyttä oikein tänä syksynä tänne Tuusulaan, Herra, ja Keski-Uudellemaalle. Kiitos ja ylistys sinulle, Isä. Me taataan muistaa myös erityisesti näitä rippikoulun. Joo. Koulun tänä kesänä käyneitä. Isä, kiitotaan siitä, että he oppivat tuntemaan Jeesus sinut siellä. No se kaikista suurin, joka vaikuu, on heidän tulevaisuuden kannalta, koko heidän elämänsä kannalta. Kiitos siitä, että nämä nuoret, kun ne tulee sieltä, niin he saa tuoda evankeliumin myös sinne kotiin. Ja saa olla innostuneita sinusta, Jeesus. Kertoa, että sinä olet hyvä ja sinä olet Jumala ja sinä olet pelastaja ja sinä olet parantaja ja sinä olet rohkaisija. Sinun kaikkia niitä pastoreita ja työntekijöitä ja kaikkia näitä nuorten. Heissä on tulevaisuus. Tällä hetkellä he on avoimia. He ottaa vastaan. Kiitetään heistä. He on niin ihania, kun tuo näkeekin. Niin aina heti hymyilevät. Kun vaan vilkaisee, niin he hymyilevät. Se on todella sinun työsi on heissä tapahtuu tällä hetkellä. Ja se me kiitämme tosiaan siitä, että saamme olla siunaamassa Israelia.
sen tähden, koska se on sinä toteutat oman sanasi lupaukset tämän kansakunnan kautta. Ja me pyydämme sitä, että sana luetaan niin kuin se on kirjoitettu. Meidät on kutsuttu siunaamaan Israelia. Kiittämään siitä, että juutalaiset kaikkialta maailmasta saa palata omaan maahansa. Kiitämme siitä, että kaikki on sinun käsissäsi ja sinä toteutat omaa sanaasi. Ole ylistetty ja ole kiitetty. Isä, myöskin sitä, että jos siellä on vastaanottomien ääressä on joku sellainen, joka ei tunne sinua, joka tahtoo uudistaa liittonsa, Jeesus, sinun kanssasi, joka on kulkenut ehkä erämaassa, jolla on jopa ajatus, että hän ei enää kelpaa Jumalalle. Mutta kiitos, Herra, että sinä et hylkää yhtäkään, et ketään, vaikka me hylkäisimme, niin sinä et hylkää, vaan sinä kutsut jokaista ensimmäistä kertaa tai uudelleen sinun omaksesi. Kiitos, Jeesus, että se on niin helppoa, se on niin yksinkertaista, kun sinä sanot vaan, että Jeesus, minä tahdon, että sinä tulet minun sydämeni asumaan. Minä uskon, että sinä olet minun syntieni sovittaja, sinä olet Jumalan poika ja sinä annat minulle kaikki minun syntini anteeksi. Minä haluan lähteä vaeltamaan sinun kanssasi. Kiitos, että sinun palvelijanasi Jeesus saan sanoa, että kaikki sinun syntisi on anteeksi annettu. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä sinä saat uskoa kaikki syntisi anteeksi. Ja Pyhä Henki itse asuu sinun sydämessäsi ja alkaa johdattaa sinua. Sinulla on hyvä tulevaisuus, että sinulla on täydellinen matkakumppani ja elämän suurin mahdollinen apu ja turva. Kiitos, Jeesus. Ole ylistetty ja ole kiitetty. Amen. Lauletaan sitten sieltä vielä se Jerusalem laulu. Se on 250.